Hei taas kaikki, se on Korhosen Janne ja Jammes Kames. Ennen kuin aloitetaan juhlimaan, koska tämä on spesiaali, niin minulla on ilmoitusluontoista asiaa. Minulta on hävinnyt 3 Xbox 360 peliä. 007 Guatum of Solance, Battlefield Bad Company 2 ja Call of Duty Modern Warfare 4. Ne on hävinnyt. Elikkä niille voitte sanoa hei hei. Niissä mun mielestä päästiin kaikissa osavitoseen. Ja jos te haluatte jonkun niistä takaisin, niin sanokaa. Mä kyllä järkkään sen. Mutta mä en järkkää niitä takaisin, ellei te halua. Jos te haluatte, että mulle kaikki 3 takaisin, niin ok. Järjestyy. Mutta ettei me jäätäisi ihan nollille, niin mä hankin myöskin yhden uuden pelin. Mä hankin tällaisen pelin, josta alkaa tulla pelisarjaa. Elikkä sit meillä on 2 Need for Speedia, on Need for Speed Pro Street ja Need for Speed Most Wanted. Most Wanted 2. Mut jos haluatte tietää, että mihin ne 3 peliä hävis, ne hävis tällaiseen. Elikkä F1 2015, joka sisältää itse asiassa ton F1 2014, elikkä 3 peliä hävis, 2 tuli tilalle, 1 mä ostin, eikä 3 miinus 3 on 0. Ei jääty nollille eikä plussalle. Eikä mun mielestä ihan ok. Ja mitäs muuta tässä sanois? Niin kuin varmaan huomaatte, että mä oon kattellut koneita, koska tää mun uusi kone, tai siis uusi, vanha kone vetelee viimeisiä päiviä ja tietysti se on aina surullista, kun tietää, että vanha kone ja tietää sinne, että pitäisi ne tiedotkin joskus siirtää silloin, kun se on vielä ehjä. Jos teitä enemmänkin kiinnostaa tämän koneen tiedot, niin mä voin kyllä ne johonkin PC Setup-videolle kertoa ja kuvata kun se on päällä ja kertoa vähän näistä, mitkä mulla on tässä ja mitkä on tässä ja mikä on hiirenä ja mitkä on kaiuttimena ja mikä on kamerana ja näyttönä ja tällaisia normaaleita asioita. Ja niin. Mutta se niistä ikävistä asioista nyt vähän parempiin. Elikkä asia, joka mulla oli, koski tätä. Me ollaan ylitetty 40 tilaajan raja. Ja mä en voi sanoa, että miten kiitollinen mä oon siitä, että se meni yli. Koska se meni kerran 40 tilaajaan. Mutta sitten joku oli sitä mieltä, että ei kiinnostanut muu kanava ja pisti pois mun kanavan tilauksistaan ja harmittihan se tietysti että eka tekee ne video ja sitten tippuu, mutta en mä itse silleen lannistanut, mutta siis tuntuupa vähän vaan silleen, että no, voi perkele, just ollut 3 kuukautta, 3 kasiin, 40, yes, nyt tehdään video äkkiin, no, jee, no niin, 39. Jaa. Mut nyt, kun mä tossa kohta tunti sitten katoin ekan kerran, niin 42 tilaa. Yes! Se on oikeesti hemmetin hieno fiilis. Ja itse asiassa vielä on 2 asiaa. Tai yhteensä 3 asiaa, mutta vielä 2 asiaa. Eli 1 asia oli tää tilausjuttu, tilaajien määrä. Toinen asia oli se, että me ollaan ylitetty
reippaasti 2500 näyttökerran raja. Yes. Kolmas asia on se, että mulla on tullut yksi video. Tai on yksi video, mikä on ylittänyt 300 näyttökerran raja. Ja se on NHL 15 yli 90 maalia. Ja ihan niinku disclaimerina vaan. Mulla on NHL 16 yli 200 maalia tubessa. Kanttiin mennä kattoo. Ja ei yhtään elvistelyä tai mitä. Niin niin mitäs mun piti sanoa? Ootas, kissa vei kiele. Niin mulla on pitempikin versio sit olemassa, mutta mä en oo laittanut sitä vielä tubeen. Enkä varmaan laitakaan. Sitä NRI 16 yli 200 maalia. Niin mä oon siis kun pitää sanoa jotain järkevää, niin tuntuu siitä, että kissa vie kieleen koko ajan. Avaa suu, sano jotain. Ei pysty sanoa mitään. Koska siis mä oon oikeasti niin hämmästynyt ja onnellinen, yllättynyt ja riamusta sekaisin. Nyt mä voin oikeasti tunnistaa, että nyt kyllä tuntuu päässäkin. Näinkö me tilaaja? Spessu on ylitetty 300 näyttökerran. Raja on yhdessä videossa ylitetty yli 2500 näyttökertaa. Jos joku tulisi nyt megafoninsa kysymään, että hei, Janne Korhonen, olisitko syksyllä kuvitellut, että kun kanavasi aloitit, niin sinulla on alle puolessa vuodessa, yli puolessa vuodessa, yli 40 tilaajaa ja yli 2500 näyttökertaa ja yhdessä videossa yli 300 näyttökertaa. En. Kiitos. Kiitti. Elikkä jos ymmärsitte, niin mä äänes näytin, että mitä mä olisin siinä sanonut. Elikkä jos joku olisi tullut kysyä megafoninsa kanssa, tai mikinsä kanssa, että olisinko kuvitellut, että 40 tilaajaa pärähtää oikeesti halki, eli mennään yli 40 tilaajan kohti yli 40 tilaajan rajasta, eli mennään 41, eli silloinhan 40 jää pois ja 41 on tilalle, eli ollaan menty 40 tilaajan ohi. Niin en olisi kyllä kuvitellut. Vielä kun siinä tuli yksi mansikka siihen kakun päälle lisää, eli 42. Sitten semmoista, että jos mä saan kesällä, elokuussa, paremman koneen, varmaan läppärin, voin ilmoittaa sen, niin sitten tulee Euro Truck Simulator 2 striimi 50 tilaajalla. Ja sit jos vaikka ei olekaan muuttunut tilaajamäärät, 4 ei ole muuttunut 5 ja 2 ei ole muuttunut 0, niin eli 50 tilaajaksi, niin silti 10.9. tulee spessu, koska Janne Korhonen or James Games täyttää 18 tai vuotta. Ja silloin tullaan juomaan vähän aikuisten juomia. Ei mitään tietystikään mitään yliprosenttista, mutta tullaan kumminkin prosenttijuomia nauttimaan. Enkä lupaa, että tulen olemaan täällä, vaan luultavasti mestoilla niin sanotusti, eli jossain muualla kuin täällä. Mutta eiköhän tää olla pikkuhiljaa ole tässä. Kiitos 40 tilaajasta ja niin, vanhat rutiinit. Eli kiitos kun katsoitte, toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, painakaa peukku, tilatkaa meikäläisessä kanava, jos ette ole vielä sitä tehneet. PS, tykätkää, tilatkaa, kommentoikaa, jakakaa ja kertokaa mitä pelivideoita tai vlogivideoita haluatte. Jep, se on James Games ja se oli moro. Jep, se on moro.